Kyllä muuta mulle joku muuten oli, ootapas nyt. Vittu, toi kaks niitä pelkkiä. Kaks laati. Kaks, jos jaksit vaan tuu. No. Tää joen pootti pisti tuo kalaverkko tuossa. Niin joo. Kullaavat. Sitten tässä jossakin välissä sitten puuttaa sun verkko, mä saan vähän. Et sinä on mitään, sinähän toit mulle sen yhden laatikon kaljaa. Niin on, mutta niinku tarkoitan niinku sitä, kun sä käyt hakemassa. Niin. Otetaan sitä näistä kaljoa tässä. Niin. Eikö se sillä kuittaa? Joo, tavallaan siitä joo. Rahavelekoon. Niin tavallaan joo. Ei sitä rahavelekoon, jos otetaan vaan. No ei, mä tarkoitan kyllä sitä. Tarkoitan niinku sitä, että otetaan sitten kukkariin. Joo. Jollakin tavalla. Niin. Jos viit vaan hakkeen. Joo.